Valmis. Anna mennä. Ei kun minä vedän. Tää on mun kotipelto. Nyt lähtee. Sinä turpakas. Siinä mitä hitaammin tippuu, sen parempaa tulee. Äittu! Et saa ihan väärä paikka sulle. Kuule mun toive, mä haluan pois. Valmista. Lähdetään tupaan. Lähdetään kahveisiin. Joo, mennään. Seuraava viikko olikin oikein rauhallista. Eikö aikani täynnä jo ois? No niin, ota siika pois. Ota siika pois. Siikahan se siellä. Häleisessä hakis. Hakis.